Kulta, mulla on täällä toinen pikku ylläri. Tää on melkein ainut, jolla tän pystyy saamaan. Nyt mä en oikein kuulu, mitä sä sanoit. Ootas vähän. Niin? No niin, Milla, hyppäät vaan siihen trampoliiniin. Mä luulin, että näillä pitäisi pysyä, jos yrittää. No niin, nyt mä lähden kuulennolle. Clear! Oletko siellä, poikani? Oletko tehnyt syntiä? No. Mulla ei mitään ideaa. Tule vaan, siellä just. Eli jos te nyt ootte aivan varma, että se 7 lasta on riittävästi, niin ei kai siinä. Tarjoilija, tuoppi Jägermeisteria. Tilasitteko te? Tilasitteko te? Eikö se ole tosi kätevä tää uusi kaukoputki? Ai, on tullut kesä ja puissa on lehdet.